Olutpostin kesänumero. Viisi vuotta on nyt täynnä uutta olutpostia uudella porukalla hierottuna. Ja siitä hän kertoo meille Aniko tuossa lyhyesti. Toimituksen kesäbisset, kesäviisit mitä kuunnellaan, mitä suositellaan. Olut slämärissä, kuka olet Robert Kupala. Olutlasi ei taivu kristallipalloksi, Sampo Marskin kolumnit ja Kanadasta Christopher Tuominen kolumnoi maailman tapahtumista. Ja ollut maailma seuraavassa viisi vuotta tässä on niin vähän meidän, että minkälainen tämä pulkka on ollut tässä, millä, minkä kyydissä ollaan oltu. Millainen business on maahan maahantuonti? Siitä on aika mielenkiintoista artikkelia. Ollut matkalla Latviassa. Latviassa on muuten hyvät liemet, by the way. Ja Craft Beer on taas ollut kuusi vuotta ollut matkailua. Huippuhetkiä maltaisilta retkiltä. Pariskunta, joka matkustaa ympäri Euroopan ja maailman ja käy panimoilla. Loistavaa porukkaa. Ja Beer Bibliotheque on käyty ja siellä on tämmöinen täpruumi sieltä on juttua, että minkälaista on on ollut tärpyt Dublinista. Eli Dublinin, jos on matka, niin siinä on aivan kartat ja kaikki, että mihin kannattaa mennä. Mitä vinyli- ja pienpanimo-olut-harrastus kertoo meistä? Anikon kirjoittava aika hieno. No, lukekaa, ne tiedätte, mitä on levy, äänilevyt ja näin. Pyörällä kohti olutta. Tässä on taas Itä-Suomen ihme, Jaskan Kaljo ja Jaska, joka tuota pyöräilyttää porukkaa tuolla ympärinsä. panimoita ja kaikkea muuta. Itekin polkee siellä tuota, äh, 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 tuhansia kilometriä vuoteen. Ihme jätkä, ihme jätkä, Ja sitten mennään ruokaan. Tämä onhan vaikea käydä läpi, että tulee tule nälkä, pitää käydä välillä syömässä. Täällä on grillauksesta. Löytyy nimittäin taas reseptiä, grillireseptiä kesään. Ja on tuota överi hopteileja tässä, että minkä, minkä näköistä drinkki, voi herranä aika. Huhu, kyllä, kyllä, kyllä kannattaa. Lukea. No sitten on tietenkin ollut olutseurien ja olutliittojen palsat. Siellä isketään juttu. Panimo tuota, liitto, Turisi ja sinne Pienpanimo liitto. Ja kuinka allakaan, Hannu on taas arvioinut meille näitä oluita. Ihan helkkarmoisen määrä. Ja pannapas tuonne peittoon vielä tuo, mikä on sanonut viisi tähteä. Siinä on kaksi aukeamaa Hannun tähtiä. Hannu on nimittäin jo olutta enemmän kuin varmaan tuli lukijat yhteensä ja maistellut niitä. Ja toinen sankari on tämä Ari Arde Juntunen on kanssa yhden kovan luokan säätäjä, nimittäin on juonut olutta ja maistellut. Ardehan, kumpa, Arde pitää sitä blogia vielä tässä näin. Ja matkustaa ympäri maailmaa oluen perässä. Ja kotiolut postissa. Sitten on, että miten saadaan oluen hieno koivun aromi. Siitä on, ja, ja sitten on sahdista juttua. Panimopilista Erkki Ukkola, uusi hyökkäjä meidän riveissä tuossa noin. Itse on tehty ja itse on säästetty kanssa näin oluen tekemisestä lisää. Ja sitten on tuota nämä öö, reseptit. Kotiolo on hyvät reseptit. Ja eihän nyt siideripäissään pitää heilua kesällä, nimittäin mikä ihme pommelieri. No en tiedä minäkään, pitääpä lukea, mikä se on tämä pommelieri, kun sommelieri tiedetään. Siideriteistingistä on juttua. Totta kai, ja sitten mennään. Kesäinen siideri, Priitta Kakku, voi voi voi, eikö tämä nyt irtoa tästä syötäväksi. Tisle posti, elämä ei ole mitään ilman tisleitäkin, on se, on elämää ilman tisleitä. Drinkkimies. Nyt on sellainen juttu, että alta pois. Tästä on muuten videopaito vei QR-koodilta. Juhani kansitoimittaja on hieronut drinkkejä Tom Jonesille, David Bowielle tässä on muuten sellainen juttu, että tätä on varmaan pulitzer palkinnon teillä saata jotakin kolme mitalia tai neljä jopa vastuullista alkoholin kulutusta. Ryynäsen Asko, hänkin idästä, vastuullisuudesta siitä kerrotaan. No mennäänpä sitten taas drinkkeä, small aperitivo brits. Joo, kyllä, ja Karolina Pekkala, Kaskan Community Champions, iskee juttuun. Mikä on Kaska? No, Lukemalla selviä. Sitten on tässä tuota maailman toisen vaikea horoskooppi. Ja sen jos joku ratkaisee, niin, niin tuota, laittaa meille sähköpostia, niin me lähetetään takaisin. Kiitos. Joo. Ja sitten on oluthoroskooppi. Hor horoskooppi. Tämä on muuten ainoa horoskooppi, joka pitää paikkansa. Tämä on aika jännä juttu tämä, että siis meillä tämä Madame von Fortune, niin hän on oikea tietäjä. Hän ei ole mikään höpöä. Siis, siis tämä on oikeita juttu, luottakaa tähän. No sen, sen tyyppistä tässä on ja, ja sitten, sit on tietenkin nämä meidän kaikki kumppanit olemassa tässä, joita teidän kannattaa kiittää ja käyttää heidän palveluja hyväksi, sillä he edistävät olutkulttuuria ja pitävät meidät meidän, pystyssä jotenkin. Ja sitten on Topten laagerin kampani alkaa. Eikä tässä vielä kaikki. Mukana myös olutposti olut ja grillausopas. Näille jos ei kesä etene, niin sitten mennään suoraan talloon. Kiitos.